Hieno päästä nyt takaisin pelaa tänne ja tota, jyväskyläläisille ja tälle kaupungille ja tota, Jypille. Ja se on tota, ollut semmoinen unelma, että ne joskus tulisi takaisin pelaamaankin. Niin, ja, nyt tuli tietenkin vähän aikaisemmin tää jo takaisin tuloa, mutta tota, tosi hieno olla kyllä takaisin. Tavallaan nyt oli se, että Jyppi tulee itse asiassa Suomeen, nyt oli niinku se pääjuttu. Ja sitten totta kai sinne tuli muitakin joukkueita. Mutta tota, sitten Jyppi kumminkin oli se ykkösvaihtoehto, mihin halusi mennä ja tiesi, että täällä on niinku hyvä kehittyä. Ja nähnyt nyt paljon pelaajia viime vuosien aikaan, ketkä on tullut täältä hakea uutta nostetta itselleen. Niin sillä oli tosi helppo päättää, että tulee tänne ja tota, hakee samanlaista uran nousetta. Yeah. Thomas, Julius Caesar. Ave. Kyllä mä tunnen suurimman osan ja loput tiedän. Et tota, ei siinä ole semmosia, ketä mä en tiedä. Sitten kyllä mä yhden pelin kävinkin kattoo ihan alkukaudesta jo. Että vähän näin silloin ja näin poispäin, mutta on siinä paljon tuttuja naamoja, ketä on kesällä nähnyt ja käynyt näillä, niin helppo tulla kyllä takaisin. Pyrin olemaan kiekossa ja tota, tekee peliä tavallaan, että se on niinku se, mitä mä tykkään tehdä tuo jäällä, niin kyllä mä niinku pyrin kiekon kanssa olemaan hyvä ja sit puolustuspäässä. Et tietenkin tykkään olla semmoinen kahden suunnan hyökkääjä samalla, niin totta kai puolustusvelvoitteet on semmoinen juttu, mitä haluaa, missä haluaa olla hyvä. Kyllähän se tuo silloin lisäboostia, että siinä on tota, hyviä pelaajia paljon joukkueessa ja halutaan menestyä, niin tietää, että se arki, mitä täällä tehdään, niin on niin kuin laadukasta joka päivä. Että ei niin kuin, että taistellaan sitä mestaruudesta, niin sit pitää olla jäälläkin niin kuin joka päivä hyvä ja mennä aina eteenpäin. Että se niin kuin, kyllä se motivoi tosi paljon. Ja sitten just näkee vanhoista pelaajista, mitä ne tekee tuolla. Nämä haasteet, mitä tämä joukkue tuo mulle, niin on pelkästään positiivisia ja vie mua varmasti eteenpäin urallaan.